Hyvät ystävät, tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa ollaan yötä lastentarvikeliikkeessä. Ja tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä lastentarvike-nimisen yrityksen kanssa. Perheyrityksen? Perheyritys. Se on eri, se on täysin eri asia. Lissu. En mä tiedä. En mä tiedä. Mistä multa kysytte? Tiedätkö mitä? No. Sä olet multipersona. Niin mitä ajatuksia? Mitä täällä niin voisi tapahtua yöllä sun mielestä? Alkaaks kummittelemaan? Hepe, mitä sä odotat tältä reissulta? Karkkia. Karkkia. Tämähän on just nimenomaan karkkikauppa. Vauva, mitä odotuksia? No. Mitä sä odotat tältä unelmien parisuhden reissulta? Sitä, että vauva syntyy. Täällä. Joo, mutta lähdetään nyt siitä, että vauva ei vielä synny tänään. Lähdetäänkö vähän tutkailemaan, mitä täällä on? Eikö se ole semmoinen rata, missä voi kokeilla rattaita? Tässä voi lähteä niinku rattaiden kanssa radalle. Tarvittaisiin rattaa. Niin, tarvittaisiin rattaa. Oho! Vieläkö tuntuu hyvältä? Nää tuntuu hyvältä. Kato, mahtuuko sinä kääntyä tässä ympärillä? Paitsi et sä putosit veteen. Niin. Mun on niinku pakko sanoa, että silloin kun Hiltunen ja Hepe on syntynyt, niin mua ei olisi voinut vähempää kiinnostaa tulla pyöriin lastentarvikeliikkeeseen. Mut nyt mä oon ihan fiiliksissä. Mäkin haluan oikeasti päästä testaamaan noita rattaita ja täällä on vaikka mitä. Hommataanko se tämmönen hoitolaukku niihin rattaisiin kanssa? Mm. Ei oo edes rotsia pois päältä, niin on jo paljon. Moi. 1,5 tonnilla on lähes. Moi, jos on paremmin. Joo, kiitos. Ei mikä tän leikin nimi nyt? Moi! Moi! Joo. No mitä moi leikkiin kuuluu? Moi leikkiin kuuluu, että me kaksi ollaan äitiä ja sit meillä on lapsia ja niin. Mut me ei olla yhdessä. Te ette ole yhdessä. Ei vaan niinku meillä on, niinku hänellä on lapsia. Niin, ne ei ole teidän niinku yhteisiä ei. Lapsia. Joo. Ei. Hei, Hilu ja Hepe, tulkaa kattoo, mä löysin tommosen kassi. Hei, kattokaa! Hei, yökyläilijät. Kuka avaa? Minä! Sinä, joo. Nuori lapsista. Kerrankin mä kerkäsin eka. Hei yökyläilijät ja tervetuloa lastentarvikkeelle. Pari ohjetta täällä olemiseen ja yöpymiseen. Meillä on 2 tehtävää sekä muuta hauskaa teille valmiiksi laitettuna. Löydätte ne paikoista, mistä löytyy tervehdys Hei yökyläilijät. Kiertäkää myymälässä ja katselkaa tuotteja teidän tulevalle pikkuisille. Jos meno muuttuu liian rajuksi, täältä paketista löytyy mitkä? Jäähykypärät, eli konstauskypärät, jotka suojaa hyvin päätä. Hiltuselle! Eikö sä laittaa vammoja, että sille pää? Nyy. Millä perusteella on rajumeno? No silleen, että jos hampaat alkaa tippua. Ootte sitten nähnyt tommosia lappuja täällä? Mä löysin jo. Mistä? Tosta. Ui. Oho! Hei yökyläilijät! Minä haluan lukea. Ei tarvii mennä kauhean kauaksi 24H kylppärissä haasteeseen. Sinä aloit lukea ja siitä ei tullut mitään. Oletko koulussa oppinut jo lukemaan? Olen. Noni, siis sujuvalla ja kuuluvalla järven päällä. Järven päällä. Pakatkaa matkalaukku. Kuka lukee nyt? Pakatkaa matkalaukku, nopeustehtävä. Jakautukaa 2 joukkueeseen. Molemmille joukkueille oma kirjekuori, itkuhälytin sekä matkalaukku. Joukkueessa toinen lähtee, toinen etsii tuotteita myymälästä. Joukkueesta toinen etsii tuotteita myymälästä ja pakkaa ne matkalaukkuun. Apuna on vain A4, jossa tuotteiden mustat varjokuvat sekä itkuhälyttimen toinen osa. Joukkueen toinen jäsen jää maaliviivalle antamaan tuntomerkkejä etsittävistä tuotteista itkuhälyttimen kautta. Apuna on vain A4, jossa tuotteiden värilliset kuvat. Tehdäänkö silleen, että brunet vastaan blondit? Käy. Minä ja Hepe ollaan samassa jengissä. Ei ole Hepe mitään hätää. Onks mä aina jolla kattoo käyttöohjeita? Me ei olla. Hän itkee. Houston, we have snuddy problem. Talk. Hilla Wilhelmiina. Hilla Wilhelmiina. Täällä on sinun isäsi. Kuulen kyllä. Hei. Mä en haluis millään tavalla hoputtaa, mutta mä oon 20 minuuttia kuunnellut teidän jorinoita, niin voitaisko aloittaa? Mikä teidän joukkueen nimi on? Ei ole Team Kaljaa. Joku asiallinen nimi. Me ollaan Urpo. Antaa niin vaikea. No niin, Urpo.
Urpot ja Jonnet vastakkain. Joo. Meillä on siis nämä kuoret. Ja ne, ketkä lähtee niin sanotusti radalle myymälään, kyllä, niin te saatte kaksiväriset, eli siis mustavalkoiset. Ja minulle ja pääurpolle. Kiitti pää, Jonne. Meille jää värikuvat sitten. 3, 2, 1. Noniin. Toi. Se. Noniin, Hepe. Nyt lähdet etsiä niitä sun esineitä. Hepe, sulla on tämmönen, tää näyttää vähän tämmösen yksisarvisen. Mut se ei oo. Mitäs ne on saman värisiä, mitä näissä on näissä kuvissa? Tytöllä ne on mustavalkoisia. No, vaaleanpunainen. Katsotaan löytyykö. Hepe, tiedätkö mikä se eka on? Se on joku yksisarvinen. Se on joku yksisarvinen. En Hepe osaa kyllä yhtään sanoa, että missä sellainen olisi. Ei hemmetti. Ei tässä on niinku nähny mitään. Jos ei se löydy heti, mun mielestä siellä kassan takana niinku ihan kun mä olisin niinku nähny, jos on semmosia ruokakippatyyppisiä juttuja. Eiku hei, täällä on. Kuule se. Hepe, ei mitään hätää. Iskä ei oo nähny näistä täällä mitään. Löysitkö semmosen, missä on mallennaama? Joo. Sellainen. Voisiko se olla jossain leikkikaluissa? Niin mä just meninkin tänne. Ai niin, mutta nää kaikki on vähän niinku leikkikaluja. Hei. No, se on eri juttu niin. Älä tuu vieraisiin pöytiin huutelemaan. Toivottavasti saanut vielä ykköstä. Mitä? Hilla, löysitkö sen? Mä kakkosta. Me ollaan kakkosessa jo. No voi että! Hitta saikaa! Hei! Hei tossa! Löytyy! Onks sä päässyt Vähepe? Toi näyttää jotain kumiankalta. No niin, minkä värinen se on? Löytykö Hepe? Löytyy. Ei jumma, mä löysin. Uhu! Etit sä Hepe numero 2? Joo, etin. Nelonen näyttää tuttipullolta. Okei. Okay. Jotain, mihin laitetaan jotain nestettä. Tää voi olla juomapullokin. Eikö se lukee? Nenohildy. Se on joku tommonen pullo. Onkohan se tuttipullon termari? Nano, mikä joku tilanne? Ei ole vielä löytynyt. Tää on Nano siis semmonen, mikä laitetaan ruoka-alunen. Oi juu, nyt mä tiiän. Niinku esimerkiksi lapsena tartti tosi paljon, kun tuli aina vähän minkä rinnuksille. Onks se väliin, millainen se on? Se on sininen. Onks se minkä värinen? Se on sininen. Mä löysin. Me sama. Ootte sitä seiskassa jo? Ei, kun me ollaan tossa nelossa. Hepe, numero 3 on semmonen niinku leijonan pää. Se on varmaan lelu kans. Onkohan se pieni vai iso? Se on varmaan aika pieni. Mä luulen, että se on puinen. Mun mielestä siinä missä on ne Aventin tuttipullo, niin sitä vastapäätä. Oisko se siinä? Sanoit sä Aventin tuttipullo? Ei, kun noi Aventin tavarat. Kun siinä on tommonen hyllyhilla, missä lukee Avent ja missä on kaikki kaupungin. Miten sä näet tonne asti? Ai Aven! Tuu takaisin päin sinne kassalle, missä olit äsken. On pakko olla jossain tässä. Nyt mä en vaan niinku näe. Hei, mä löysin. Löytyy! Hienoa, Hepe. Jossain siellä puhutaan. Sitten tommonen tuttipullo. Joo, mä tiedän ehkä missä se on. Sininen on väriltään. Se oli paikka, mihin Hilu meni ihan ekana. Onko se tommonen niinku jäätelömainen vai tommonen ihan vaan? On joo, se päällinen on jäätelömainen. Missä numero sitten olette? No siis se on vähän niinku pingviini, mutta ei se tavallaan ole pingviini, mutta sen nimi on pingviini. Nice job, team. Mikä se edes on? No tää on se kohtusoitin. Kohtusoitin? Mitä? Me ollaan katsottu tätä joskus. Se on semmonen, mikä joku imitoi kohtua. Ai jaa. Missä on kaikki ääniä. Se laama on? Valkoinen. Niin, mutta minkä värinen toi NSN huopa on? Vaaleanpunainen. Joo, se on toi. Mä nappaan sen. Hetkinen. Se on joku ruokalappu. Se on ruokalappu, missä on tommonen monsterin naama. Sininen ja siinä on. Hei joo, löytyy. Okei, okay, onko siinä tämmöset terävät hampaat? Joo, se on tää. Eti vaan, Hepe, eti vaan. Urpat tulee maaliin. Ehkä. Joo, puinen leijona. Hei, mä löysin. Löysitkö sen? Wuhu!
Onko siinä tommoset pyörät? Mut tässä kuvassa ei oo pyöriä. Jos sä nyt otat sen ja ehkä se on niinku oikein. Ei ole helppoa tehtävää lastentarvike meille antanut. On puinen, eli siinä on semmonen nallennassu. Kaksi silmää ja nenä. Onko joku ruokalappu vai? No voi olla, kun ei tästä saa selvää, että kumpi se olisi. Löytyy. Hyvä. Sitten. Sitten Hepe tutti. Minkä värinen? Vaaleanpunainen. Löytyy. Mahtavaa Hepe. Nyt etitte Hilunkaa tismalleen samaa. Poimi se kasi eka, se yksarvinen. Tiedät sä ite missä? Mä oon nähnyt, tiedän. Mä näin sen, kun mä tulin tänne sisään. Mä näin sen. Löytyy se? Löytyy. Noniin, nyt se seiska äkkiä kouraa. Okei, onko se puinen? Se on semmonen harmaa ja se näyttää ihan mörköltä. Eli se seisoo niinku... Lissu, sä voit hyödyntää iskän ohjeita! Miks sä matkit? No, toi on hyvä vinkki! Näyttää mörköltä, on harmaa. Älä seuraa hillaa. Hyödyntää iskän ohjeita! Se ohje oli, että älä seuraa hillaa. Pysy kaukana hillasta. Ei siinä ole mitään karvoja, se on kova, se on täys muovia. On karvanen. Ei ole mitään karvoja, se on ihan semmonen kova. Niin. 10-15 senttiä korkea. Se on pöydällä, joo. Mä oon nähnyt sen siellä niinku tasoiselle pöydällä. Täällähän ei kovin montaa pöytää ole. Mieti mikä bändi. Kohtusoitto. Kohtusoitto. Nyt on oikeesti jännittävä tilanne. Molemmat etsii samaa. Löytyy! Hepe, nopee tänne. Ei toi oo pingviini. Se nimi on pingviini. Ei siihen Hepe lue mitään, että se olisi pingviini. En mäkään näyttää. Nopee Hilla luokseen, että pääsette viivalle. Noni. Tää. Se on se. No se on just toi. Mä en nyt tullut tuhat kertaa se ohi. Toi Töni mä koko ajan kuuntelin, mitä Lissu kertoo. Meidän täytyy tsekata, että teillä on oikeet tavarat. Niin. Ja sit mietitään. Mikä tää on? Ai ja toi on se leijona. Täällä on kummallakin ihan eri leijona. No mitä muuta? Tää ruokalappu. No se on, se ei oo oikea ruokalappu. No. Sä sanoit mulle, että tää on pinkki. Se oli se tutti, mikä oli pinkki. Hilu, älä hätäile. Tässä on nyt vielä tarkastus käynnissä. Niin, mä otin pinkin tämmösen. Mikä toi on? Mitä se itsekään tiiä? Se on varmaan toi eko. Sul puuttuu jotain. Eiks niin? Se pinkki. Hei, hei! Mä en saakka sen nyt, kuka löytää ekana oikeen leijonan. Okei, okay. Kumpi löytää ensiksi sen leijonan? Tommonen leijona. 3, 2, 1 ja mennään! Ja loppujen lopuksi Hiltunen johdatti oman joukkueensa, eli Urpot, voittoon. Jonnet ei masennu. Ja. Iskä hieroppi. Siellä nukkuu. Mikä sitä Bauelin nimi on? Vaippa. Viola. Viola? Okei, okay, mä en nosta. Tolleen kun on vaippa, niin tiedät sä pissat tulee. Vahvitsä? Mun mielestä on sänky aika ihana. Sitten tähän vielä semmonen mobiilijuttu, mikä soi. Tiedätkö? Mobile pay. Niin, tai tää. Oota. Tämä. Tiedätkö mikä biisi tämä? Jos se vuohi äksyilee, niin me siitä tehdään rukkaset. Vai mitä se meni? Kato. Jos et tila kanava, minä sulle äksyilee. Tämä ja sitten kato tämmönen sänky ja sitten se osuu tästä. You need to calm down. Hetkinen, hyvät ystävät, the one and only siniverkkarimies on täällä ja minulla on asiaa. Tulkaapa tänne. Hei yökyläilijä, tässä Hockey Basin tarjoamaa erkkateippiä. Tehkää vaikka vaunurallirata ja maaliviivat itsellenne ja ottakaa aikaa, kuka suorittaa radan nopeiten. Mulla on idea. Jokainen valitsee itselleen wagonit, tehdään rata ja jotta tasotetaan tätä, niin kamera tulee sinne kyytiin ja kamera ei saa kaatua. Joo. Sopiiko, että meitsi tekee rada? Sopii. Sopii.
Ei ku. Täällä on kinkkisiä paikkoja, täällä on helppoja paikkoja, täällä on paikkoja, missä voit vetää urku auki. Täällä on paikkoja, kun sun täytyy ottaa pikkusen kaasua Lähtö jo. Hei. No, vaunut pitää olla siinä takaa. Numerolla 1. Lähtöviivalla on Hilla Vilhelmiina. Paikoillanne valmiit. Hep. Aivan päin että lähti. Noin! Minuutti 9 sekuntia, eikä kamera kaatunut. Siellä suoritetaan. Hei, unohtu muuten kypärät laittaa kuskille. Minä en kypärää käytä. No niin, sit mun vuoro. No niin, siinä on kamera. Numerolla 2. Hepe, Hependeros, Nano, Petteri, Heikkilä. 3, 2, 1, vamos! Ja 36 ja 45. Kaatuko kamera? No kamera oli näin. Kulu kaatu kerran. Sillä. Niin, mitä sä tunnet? Joko sit tulee 5 sekuntia, jos se menee kyljellä. No okei, se on sit 5 sekuntia. Virallinen aika 41.45. Saaks naiset raskaanasarjassa jotain niinku sekuntivähennyksiä? Ei. 10%. 60 sekunnista se on 6 sekuntia. Tässä muuten emaljunga, niin teidän kannattaa miettiä jatkossa näihin vaunuihin niin kuvausspotit, koska on tulossa ensi kesänä kunnon offroad-lenkkeilyä vauvan kanssa. Numerolla 3. Matkustaa maha. Viehättävin raskaana olevan aine. Sä oot pikkusen niinku... No niin. Me otapas taaksepäin, ettei haiskahda heti. Ei mä 3, 2, 1 ja mennään. Pallona luokses pompin taas, kumipallona luokses pompin taas. Ja 6. Jury on kokoontunut ja sun aika on 43 sekuntia. Niin on. Mulla oli onko Faija vuoro? On, mutta haluatko sä jotain plus 40 vähennyksiä? Tunteisiin sisimpääni matkustaan. No niin, onko Tero, siniverkkari mies, valmiina lähtee? 2, 1, 46 sekuntia. 46. Joo. Mulla jäi tää... Oho. Mitäköhän tapahtuu? Nuoriso jaksaa heilua siis. Jos mä olisin tiennyt oikeesti, että näitä lapsia kiinnostaa näin paljon nämä vaunut, niin mä olisin oikeesti varmaan hommannut jo pari vuotta sitten vaunut. Hei! Tänne! Kähmän peitellä, et mä en päivä. Mä ihan kuvaisin näin, että tää hei, yläkylä. No siis mä nyt kokeillaan lukkeaa. Kokeillaan. Näinköhän sä olisit kehittynyt tästä? Mitä ihmettä? Ai siinä on ruokaa! Eikä. Mansikoita! Eikä. Ohoho. Mut mulla on kyllä nälkäkin. Ihanaa. Hei vauvalle tää. Eikä. Mikä hitto tää on? Ja sinne sä voit laittaa sinun kiiviä ja sinun ivestä ja sit sä saa sitä kiinni. Hedelmä pussi. Hilo, mistä sä tiesit? Hei, mä oon näistä TikTokissa. Hedelmän avulla lapsi voi turvallisesti nauttia tuoreita hedelmiä vihanneksia ilman tukehtumisvaaraa. Hei, yläkylä. Tässä teille hieman iltapalaa ja ruokailuvälineet. Kenen kärsivällisyys riittää käyttämään näitä teidän kaikissa ruokailussa? Iltapalan aika. Kello on kohta 12:30. Kello on 12. Kello on 12. Hepe on lähdössä nyt johonkin taisteluun. Tässä näette. Katsokaa. Tässä on Hilun poikaystävän kuva. Kuka toi on? Dragomar. Onks toi se... Okei. Okay. Eiks tää Hilu sunkaan saman luokan? Ei. Siis sainko mä vaaleanpunaisen? Sain, minäkin sain.
Sanotaanko, että ihan hetkeen ei ole tullut vedettyä mehu tuttipullosta puolen yhden aikaa yöllä. Tälleen niin kuin aikuiselle, niin täältä tulee vähän niin kuin liian vähän kerrallaan. Eikö sä osaa lutkuttaa sitä? En osaa lutkuttaa. Se ei ole yhtään herkullisen näköinen. Näyttää siltä, että mulla on joku verinen niin kuin peukalo. Tämä näyttää sitä, että sulla olisi niin kuin päässä reikä, siinä on ollut joku tuppo ja se on laitettu tuohon. No se oli, mikä siitä tuli mieleen. Tämä on oikeasti hyvä keksintä. Ai niin kuin vauvalle? Vai tykkäisitkö sä itsekin? Ja sitten me ollaan virittämässä nyt sänkyjä, koska aikuiset on käymässä. Pikkusen tarvittiin lastentarvikkeen teippiä, että saatiin yksi pieni reikä vähän niin kuin laitetaan yhteen. Siis hei, älyttömän hieno päivä alkaa olemaan loppusuoralla. Mä oon ihan tööt. Hei, nuoris, 1:30 kello. Nyt kännykät pois. Oletko iskenut kuin Fortnite-paidalla? Ehkä. Mun mielestä hei, tää päivä on iltalauluja vaille valmis. The next day. Huomenta, likat. Huomenta. Ihan vaan. Teidän patja on tyhjentynyt aika paljon. Paljon kello? Kello on kohta 10. Nukuitteko te muuten ihan hyvin? Joo. Huomenta, Lissu. Huomenta. Iskä saa aina. Paino. Mä huomasin, että sä olet aika usein hereillä, kun mä käyn. Mut ei se oo jännä, et kun käyt nukkuu, niin sulla on niinku lämmin. Sit taas tänkin yöllä se ruumiin lämpö muuttuu. Täällä on aika kova tää ilmasto. Niin. Hepe, jos sä saisit valita 3 tuotetta tästä liikkeestä, niin mitkä ne olis? Ai sille vauvalle. Tämmönen. Okei, mitä sillä tehdään? Stakuni. Niin. Tämmönen. Tai et se oppis laskee. Mitä sä luulet, jos sulla olisi ollut tommonen, niin kulkisiko matematiikka paremmin? Niin. Nää tutit. Ne tutit. Hiltunen, huomenta. Nyt mä läväytän loputkin ilmat pois. Tämmösen se teettää, kun on lastentarvikkeessa yötä. Kohta 11-vuotias, tai silloin kun tää video ilmestyy 11-vuotias, Hiltunen on isin sylissä. Huomenta, Hiltu. No niin, mennään kattoo Hilu. Tuotteet, jotka sä haluaisit valita. Okei. Okay. Tähän voit laittaa sitten ruokia. Oliko tässä sun listalla? Kommentoi muuten vielä, mitä sä oot mieltä. Onko tulos poika vatsan perusteella vai tyttö? Kumpi se sun mielestä on? Mikä on sun vahva tunne? No mä näin viimeksi unta, että se oli hetken siinä mun unes Vili nimeltään. Ja sit se vaihtui nimeksi Sanna. Eli niin sanotusti käänti rotsin. Se olisi hieno. Sitten tämmönen pinkki. Kaikki on nyt pinkkiä. No onko se sun valinta ykkönen? Ai tää? Niin. Ei. Soita sille mahaa. Mä tykkään kuunnella tätä itse. Oho, paija käy vessassa. No tää kuulostaa kyllä just nyt siltä. Mä oon miettinyt, että me tarvitaan tällainen sillä vauvalle. No mä tiedän, mikä näistä on niin kuin hyvä. No kyllähän me sen kanssa halutaan lähteä nyt retkelle. Siinä on vähän niinku faijan kuva. No niin on. Mut mä en voi sillä mitään, kun mun mielestä on niin söpö. Nythän siis on 3 naisen näkökulma, että mitä lapsella pitäisi olla. Niin mennäs kattoo, mitä faija on mieltä. Mä tykkäisin jostain tämmöisestä. Syöttötuoli. Onks se nyt tämmöinen fissikon? Rintapumppu. Oliko rintapumppu? Oli toi. Tiedätkö, hei. Heti vaan kun mahdollista lapsi pystyyn ja ylös ja jumppaamaan. Oh yes daddy! Tämä video alkaa ole tässä näin ja oliks siistiä jengi? Joo. Yeah. Siis tosi erikoinen juttu, mut tosi hauska ja mukava. Ja iso kiitos lastentarvike, että te mahdollistitte meille tän jutun. Mut hei, muista tilata kanava Instagram-haltuun ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi!